They say that those sports make you more aggressive, but it's not true. Lyödä osa kuka vaan, tyttötkin osaa lyödä, vaikka ei käynyt nyrkkeilyssä, että voi lyödä oikein tai väärin, mutta osaat lyödä kuitenkin. Mutta suoja, olla koskematon, sitä vaatii opetusta. Kolme, neljä. Yksi, vahva polvi, kaksi. Kolme, neljä. Plie, plie. Kantapää eteen, neljä. Fondu sivu, yksi. Kummatkin polvit sivu, kaksi. Plie, kolme, vahva, neljä. Yksi, kaksi. Plie, sivu. Yksi, kaksi, taakse. Yksi, eteen. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Yksi. Nopea oikein jalkin, tää on palautus takaisin. Nopea oikein jalkin palautus. Ylävartalla liikkuessa. Aika! Hienosti pojat. Laitetaan hanskat käteen. Hanskat käteen.